Kuopiosta lähtöisin oleva raskaamman sarjan musiikin edustaja, bändi nimeltä Tarot. On uskokaa tämän jälkeen yhä olemassa. Eikö se ole about 10 vuotta, mitä te olette jo olleet kasassa? Oikeastaan enemmänkin. Tällä hetkellä on tullut 11 vuotta. Ai meni vuodella vikaan. Joo, meillä oli viime keväänä 10-vuotisjuhla. Teiltä on uusi levy Stigmata ulkona ja se on nyt se virallisella listalla siellä 38 minuuttia tai puoli minuuttia aikaa todistaa katsojille ja niille, jotka eivät vielä valmiiksi dikkaa Tarotista. Mikä on teidän olemassaolonne oikeutus teidän musiikillisella genrellänne tällä hetkellä? No, todennäköisesti se oikeutus löytyy siitä, että mun mielestä me tehdään hyvää musaa. Se on tuhtia ja siinä on paljon melodista ja musiikallisesti antavaa tavaraa sisällä. Tietysti on typerää kehua itteensä, mutta tässä tilanteessa kai se on suotava. Sähän kehotit siinä. Joo, mä kehotin. Siis se on sama kuin vaalikeskustelussa. Ja sitä paitsi siinä mahdollisuus samalla tavalla. Niin. Sitä paitsi siinä levyssä on vielä se hyvä pointti, että se on tupla. Ja se on siihen nähden hyvin halva. Että mikä on normaali levyn hinta. Eli sille pohjalta kaksi levyä yhden hinnalla. No ei ihan yhden hinnalla. Sanotaan, että toinen tulee maksamaan about 2-30 ylimääräistä siihen peruslevyn hintaan. Eli sillä hinnalla ei saa nykyisin divaristakaan levyä. Mutta Tarot on olemassa olevana myös hieman melodisempaa hardrockia. Eikö näin voisiko sitä kuvailla tuolla lailla? Että et jos ehkä teitä katsoo hurjia miehiä tässä 4 kappaletta ja jos ei ole koskaan kuullut Tarottia, niin se ei ole sitä ihan kaikkea kovita speed-jytkettä, näinkö? Ei se mitään vauhtimetallia kyllä sillä lailla tai mitään kuolonmetallia. Kyllä se enemmän on tällaista, miten se nyt sanoisi? No sanotaan silleen, että meillä on kyllä aika syvällä 70-luvun mullassa nuo juuret. Mutta on siinä musassa silti kyllä hyvin tukeviakin paikkoja, varsinkin tällä uudella levyllä. Niin siinä on kyllä sellaisia vaikutteita, mitkä on tullut ihan tästä niin kuin 80-luvun lopun ja 90-luvunkin metallista. Mutta voitko puhua muidenkin kuin itsestä puolesta? Mitä te olette tehneet aina niinä vuosina, kun on tuntunut, että Tarotia ei enää ole olemassa? No, me ollaan vissiin tehty studiossa jonkinlaista mainosmusaa ja elelty silleen ja nautittu muutama olut aina baarin puolesta. Siinä kai se aika vierähtää. Muutama olut. Teillä on ikuisfaneja. Oletteko ehkä eläkeprojektia tässä vääntämässä? On faneja, jotka haluaa, että Tarot on olemassa aina ja ikuisesti. Aiotteko te olla olemassa aina ja ikuisesti? Sieltä tuli takaa rumpali ja sanoi, että kyllä ei. No, pyritään olemaan tietysti. Tämä on ikuisuuskysymys. Ei tätä voi lopettaa, ei osaa oikein mitään muuta, tai jos osaakin, ei huvita tehdä mitään. Hyvät ihmiset, Tarot on ikuisuusprojekti ja elämää suurempi asia. Stigmata-albumi tällä viikolla on virallisella listalla siellä 38, ja tässä olisi nyt esimakua niille kaikille, jotka koskaan eivät ole kyseisen ilmiön törmänneet. Olkaa hyvä.